toinen rikki. Tässä on kolme. Ja rikki. Meni ekalla. Se on auki. Se on viki. Juu. AKM, Night Vision, Karri, Assault Vesti. Hitosti Metal Scrap ei tässä. Joo, me katsotaankin sieltä vähän. Vähän tein semmoista seulontaa nopeasti. Kyllä mitään superhyvää luuttia kyllä. No, meillä kyllä tuli aika halvalla tää auki, ettei sinänsä haittaa. Siellä arkku jees. Arvopallo meni meisselle, et 50. Täällä on kaksi AK:ta ja M16. Kaksi karria. Pystykö? Onks veste? 20 kutitaho superpyssyä, AK vitusti kutee, vitusti kypäriä, reiä, kaikkea paskaa. No, mä saan meisselitä takas täältä, mitä mä menetän. Ruudetaan mönkien lähelle nämä laatikot ja tunnetaan kaikki sisään, mitä otetaan mukaan. Tuho vaan. Katoiko se välitaso sieltä? Niin, se, missä se alttari tai se, mistä näkee tänne alas. Siellä sivuilla ei ole arkkuja. Katsotaan paljon meille jäi tilaa, kun ollaan ryöstetty. Tää voi lähteä tyhjentää ja sitten tekis kyllä mieli ryöstää se yksi talo vielä loppuun.